Hei! Tervetuloa Teamsin perusteisiin. Tällä videolla näytän, miten saat Outlookissa tehtyä Teams-kokouksen omaan kalenteriisi. Tällä videolla käytän työpöytäversioa Outlookista ja Windows-konetta. Mennäänpä tuohon tyhjään päivään, esimerkkinä 16. päivä. Ja sitten pitäisi laittaa tapahtumalle tiedot. Noin. Tehdään siitä tunnin tapahtuma. Noin. Ja nyt tässä normaalistihan olisi kalenteritapahtuma, mutta kun painetaan Teams-kokousta, noin, nyt tänne tulee Teams-kokouksen tiedot ja niin poispäin, niin nyt voidaan sitten laittaa tänne henkilöt, ketä tänne halutaan. Tähän kalenteriin ei tarvittu kuin yksi henkilö, eli nyt meillä on täällä testitapahtuma. Ashley Kousak, hän tulee sinne, se on pyydetty, että hän tulee, katsotaan vastaako. Sitten täällä on Teams-kokouksen tiedot, sitten katsotaan kokousasetukset. Ne löytyy tuosta pop-up-ikkunasta. Täällä onnistuu myös hyvin helposti näiden asetuksien säätö. Eli ketkä voi ohittaa odotustilan. Jos haluat silleen, että pelkästään sinä voit ohittaa sen ja sitten saat itse päättää mahdolliset muut pyrkyrit sinne, niin siitä se onnistuu. Ketkä voi esittää, vain minä. Sallitaanko mikki, sallitaanko kamera, saako keskustelua vain kokouksen aikana. Eli se tarkoittaa sitä, kun hän poistuu kokouksesta, niin sen jälkeen ei ole enää chattiin pääsyä. No, tässä tapauksessa sallitaan reaktiot, painetaan tallenna, ja nyt meillä on kokousasetukset tehty. Tähän voisi sitten kaikkea muutakin laittaa, jos haluaa, mutta tällä kertaa ei muuta tarvita. No, tuo voisi vielä katsoa, eli miten haluat, että näyt kalenterissa muille, eli olet varattuna, työssä muualla, alustava, poissa ja niin poispäin. Sitten voit myös päättää, toistuuko tämä kuinka usein, se löytyy täältä, lopetetaan ennen tiettyä päivää, muistutus kuinka kauan ennen, kahta viikkoa ennen yhtä viikkoa, millä äänellä, niin poispäin. Siitä löytyy. Ja sitten on mahdollista laittaa tämä yksityiseksi, suuri tärkeys, pieni tärkeys, voit sanella tänne jotakin, jos välttämättä haluat. Mutta sitten kun on asetukset laitettu, painetaan lähetä. Ja noin, nyt meillä on testitapahtuma ensi viikon keskiviikkona 16. päivä. Voidaan vielä katsoa, miltä tämä näyttää. Samanlaiseltahan tämä näyttää täällä normikokoukselta. Tänne voi sitten erikseen laittaa ja kokousmuistiin panoja, jos haluat, jos on vaikka jotain, mitä muiden tarvitsisi jo alustavasti lukea. Voit ottaa yhteyttä osa erillisellä postilla, jos haluat. Ja voit tehdä tässä mitä sitten itse tahdot. Noin. Siinäpä on lyhyt ja ytimekäs video, miten saat tehtyä Outlookissa Teams-kokouksen.